Niin, moro moro kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuteen videon pariin. Mun ensimmäinen keikka kukokulmassa. Paarissa. Joo. Minä keikkailen huomenna kukokulman paarissa. Mutta eipä ole siihen mitä muiden bändien keikkoissa on. Kello siihen aikaan, kun te olette koulussa. Ja joo. Joo, meille tuli bändi. Keikka pyytäi. Olisi tämmöinen mahdollisuus. Ja aluksi mä kyllä miettisin. Alussa mietin, että pitäisikö jättää vai mennä nyt näin päätökseen, että minä menen, jollei tuu migreeniä. Toivottavasti ei tuu. Joo. Joo, huomenna on keikka koko kulmassa ja mappuektot. Näin no. Joo. Jännittävää. En ole ikinä esiintynyt itse kukokulmassa ja mä olen vaan katsomassa Ivania siellä ja Ivania siellä. Esimerkiksi uudena vuotena olin katsomassa Ivania ja nyt siellä itse esiinnyn. Jännittämään. Kai se ihan hyvin menee ja minä aloitan viikonlopun sieltä, koska se on siihen aikaan, kun mun työ loppuvat. Näin on. Juu. Mut joo, se on sitten mo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita, kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.